Tervehdys. Hei, ollaan aivan kesän kynnyksellä. Mä tein tossa vapun jälkeen muutama viikko takaperin elämäni pyöräretken. Pisin pyörälenkki, minkä mä oon ikinä tehnyt. Ja ei siitäkään sitten tullut ihan lyhyt niin kuin videosta pituudeltaan. En mä osaa tehdä semmosia niin kuin lyhyviä löpötyksiä, että näytetään maisemaa sieltä täältä ja vaihdetaan vaan muutama sana, niin kyllä siitä taas aika järkälle tuli. Joten ihan pakko laittaa se 2 osaan. Vähän kyselinkin teiltä, niin siellä suurin osa oli sitä mieltä, että laita 2 osaan, niin jaksaa edes katsoa sen, koska siinä olisi yhteen semmonen liki 3 tunnin, 2,5 tunnin pätkä ainakin tulossa. Niin törkätään se 2. Eli tää on nyt niinku semmonen lisäys tohon videoon, että jos oot katsomassa nyt ensimmäistä osaa, niin muista katsoa sit myös 2. osaa. Ja jos nyt jostain syystä oot missannut sen 1. osan, niin katso ensiksi se. 1. osassa poljetaan siis Karkkilasta Helsinkiin, Larun optiikkaan, haetaan uudet plehat, ei näytetä näitä vielä tän enempää. Ja 2. osassa sitten Larun optiikasta poljetaan takaisin Karkkilaan. Hyppää starakalla ja kato kuin ukon käy. Se on moro. Ja nautinnollista elokuvailtaa, päivää tai huomenta. Tervehdys ja tervetuloa tien päälle. Oi. Piirsin karttaan tommosen. Mä arvoin pitkään, että mennäänkö niinku suorinta reittiä vai tehdäänkö pien koukaus. Mutta toi muutaman viikon takainen pakkosatane, minkä tein ton Jarno The Viikinki Ponkalan kanssa, niin rohkas vähän tekemään pitempää viivaa, koska toi satku meni niin kuin yllättävän helposti, jotenkin vähän liiankin helposti. Niin. Tänään meillä olisi tämmönen näpsäkkä 200 tässä sitten alla.
uutta pyörää testailen. Mulla on tää Canyonin Grizzly nyt alla. Ei ole montaa kertaa persuus tässä jakkarassa ollut. Muutaman työmatkan tehnyt. Olisiko joku 100 kilometriä tullut yhteensä poljettua ja nyt sitten 200. Kun on retkipäivä siis tiedossa. Mitään varsinaista aikataulua ei oo muuta kuin, että mun pitäisi olla tuossa 1-2 korvilla niin tuolla Larun optiikalla. On varattu sinne aika. Hain vähän aurinkolasia vahvuuksilla, moniteholasit. Mulla ei kun nää vahvuuksilla olevat lasit päässä ja kun nää ottaa pois, niin alkaa tää ukko oleen sokea kuin lepakko. Ei oo mitään asiaa, että pystyis kännykästä lukee mitään tai no navigaattorista ehkä jonkun viivan näkis. Mutta niin ikänäkö, ei tuu ikä yksin. Joo. Joten tervetuloa kuulkaas tämän videon pariin ja katsotaan mihin tää johtaa ja minkälaisiin maisemiin. Aivan käsittämättömissä maisemissahan tää ainakin alkoi. Kappale kauneinta uutta maata. Eilen tosissaan, tai oikeastaan tällä viikolla pakkailu kamoja valmiiksi ja eilen sitten viimeistelin pakkailuja ja katoin, että kaikki on varmasti mukana. Ja yhteen tämmöiseen runkolaukkuun mä sain kaikki päivän kamat nyt mahtumaan. Eipähän sitä nyt paljon tarvii. Ehkä tässä mikä on nyt semmonen haaste on, että aamulla oli nollassa ja mä luulen, että tänään tulee aika lämmin päivä. Eilen nousi 20 auringossa, niin katsotaan päästäänkö tänään siihen samaan. Joten pitää jossain kohti heittää vähän kerrosta pois. Trikoota pois jalasta ja takkia päältä. Niin no näin ei onneksi paljon tilaa vie, mutta kannattaa ottaa siis se huomioon. Joten nekin mahtuu tonne meikän runkolaukkuun. Käydään tällä samaisella videolla varmaan sitten vähän niinku tätä pyörän spekseäkin läpi, kun jengiä on vähän mietityttänyt, että miten tämmönen yksinkertainen voimansiirto riittää. Niin odotetaan kunnon mäki ja katsotaan miten se riittää. Ja jestas. Kattokaa nyt näitä maisemia. Vähän kuin sunnuntaina ajelis. Ei näy autoja tämmöisillä pienillä teillä. Joo. Ja tänään sitten tossa 6 oli kello herättämässä. Heräsin ennen aikoja, niin nukuin vähän levottomasti. Mutta niin suunnitelmissa oli, että 7 on satulassa ja niinhän mä olikin, mutta hyppäsin satulaan ja lähdin polkemaan, niin huomasin, että mun ajokengissä ei ole noita klokseja kiinni laisin. Pari viikkoa takaperin myin sen mun vanhan Grailin ja siihen mukaan lähti sitten myös yhdet kengät ja äkkiä sitten ruuvasi näistä vanhoista ne siihen kiinni, että pääsi kaveri sitten myös niin lyömään kengän kiinni polkimeen. Niin oon unohtanut sit vallaan laittaa uudet. Niin tarvi sit kääntyä äkkiä kotiin ja käydä ruuaamassa palikat paikalleen. Mutta sit pääskin matka tosi hyvin alkamaan siitä. Nätissä ja aurinkoisessa ilmassa. Linnut vaan laulelee ja rengas hurisee siletä asfalttia myöten. Mikäs tässä on painellessa? Yrittänyt vähän tässä sykkeitä kattoo. Mä kiinnitin sillä pakkosatkulla huomiota siihen, että alkulenkistä niin meinas sykkeet nousta tosi niin kuin korkealle, vaikka tuntuu, että rauhallisesti polkee. Ja vähän sama tässä on nyttenkin. Niin yrittää rauhallisesti ottaa tän alun, no niin kuin koko päivän. Mutta viime lenkillä ne sitten tasottu ne sykkeet. Varmaan kuin tunnin 1,5 jälkeen, niin sitten ne tipahti reilusti. Nyt mennään tuolla 140. Vaikka tuntuu, ettei hirveästi edes töitä tehdä. Vähän polveilee tarinan tynkä. Ehkä pientä jännitystä vieläkin ilmassa, että mitä päivästä tulee. Hyvä siitä tulee. Kävi miten kävi.
sillä Mika Simolin on ruumisauton kanssa väijymässä. Se on työpäivää viettämässä jossain tuolla pääkaupunkiseudulla. Ja jos tulee semmonen tunne, että jalka ei pysy polkimella eikä reisi toimi, niin sitten Mikan auttava puhelin otetaan siinä kohti niin kuin avuksi ja otetaan ruumisauto kotiin. Mutta ajatus olisi sitten pizzan jälkeen ja uudet lasit nenällä ajaa Karkkilaan sit toinen satku. Ja siinä kohdassahan mulla ei ole mikään kiire enää minnekään. Mutta olisihan se hyvä, että jos siinä 8-9 korvilla sit iltasella viimeistään ois kotosalla. Niin, tosta reitistä jäi ihan mainitsematta se. Ootas, vähän meinaa alkaa mäessä lähetyttää. Noin, eli tosta reitistähän jäi nyt ihan mainitsematta kokonaan se, että mitä pitkin mennään. Niin Karkkilasta lähdin ja otan heti suunnaksi Ikkalan kautta tonne Hyrsylän mutkaan ja siitä kieppaan Lohjalle. Sitten pistellään siitä Lohjan läpi ja 1.30 tonnia myöten lähdetään sitten Helsinkiä kohti, Espoota kohti menemään pienen mutkan kautta. Ja sitten takaisin kiepautetaan sitten tuosta Nuuksion läpi ja Salmeen ja sieltä sitten kohti Karkkilaa pienen mutkan kautta. Et semmoista olisi tiedossa. Joten hyppääs tarakalle ihmettelemään, että miten se tän jantteri jalka tossa pedaalilla pysyy ja miten se reisi toimii tänään. Se on moro. Tuon kamera ilmeisesti pitäisi laulaa koko ajan. Hitokseen hyvin rullaa rengas. Tollei 2-5 tämmöisessä tasaisella helposti. Niin näillä näkymin, kun ollaan ajettu noin 20 kilsaa, niin me ollaan heittämällä 12 perin. Tunti 20, 26 kilometriä. No, pikkuhiljaa. Vähän meinaa kyllä hiki selkään tulla, ettei tässä varmaan kauaa mene, kun tarvii alkaa takkiin heittää pois päältä. Mutta Hyrsylän mutka. Ihan pien kurvaus näille tiluksille. Mikäköhän on Hyrsylän mutkan kohtalo? Lepo siis Airan sielulle. Hänen pitkäaikainen elämäntyönsä. Ja lepo myös vanhan Härän sielulle, sillä tässä kohti lepäili, seisoskeli yksi niin kuin komeimmista ja varmaan komein härkä, mitä maailma on päällään kantanut. Siinä oli semmonen niin kuin puinen, hurjan kokoinen härkä. Pitäisi kaivella vanhoja kuvia, jos tosta löytyy. Mutta siinä törötti vuostolkulla Minna Äkkijyrkän härkä. Se on tämäkin niin kuin sekin. Mutta niin joku myrsky sen sitten kaato. Taisi lahota kinttu. Onhan nääkin ihan nättei noi peltiset, mutta ei vedä vertoja.
Ei vedä vertoi sille puuhärälle ja jättimäisille puupalleille. Tää reitti Karkkilasta Hyrsylän mutkan kautta Lohjalle ei ole tietenkään se lyhin, mutta on tää komein. Tätä on tullut poljettua useampaan otteeseen. Tässä viime keväänä olla vähän niin kuin samoja aikoja, kun poljeskelin tästä Lohjalle ja silloin poljinkin tonne Lohjanportin autoon. Mutta sehän olikin mukava ylläri, sillä Lohjanportin auto ja Suomen Skoda lähti tukemaan mun viime kesän retkiä. Se oli oiva apu noille pitemmille siirtymille, että sai niinku pyörät siirrettyä paikasta toiseen ja tehtyä retkeen, koska sinne autoon mahtui vaikka mitä. Tää on myös varmaan niinku ensimmäinen ja onkin tän sortin video, että mennään niinku kiinteällä kameralla. Nyt ei ole niinku aikaa mennä asettelemaan tonne tienvarsille kameraa ja ottaa ohjaajoa. Eikä ole aikaa ottaa dronea esiin ja lähteä lennättämään sitä. Kumminkin tavoitteena toi 200 kilometriä. Niin tästä rapiasti varmaan tulee semmonen 14-15 tunnin päivä. Niin siihen kun sit otettaisiin nämä kaikki kuvaussäätämiset, niin se olisi vähän turhan pitkä. Se olisi pikkasen turhan pitkä päivä siinä kohti, jos siihen sitä alettaisiin ynnää 4-5 tuntia sitä about. Sitä kuvausaikaa. Joten mennään tämmöisellä setillä tällä kertaa. Toivottavasti tästä saa niinku jollakin tasolla viihdyttävän paketin narulle laitettua. Vähän huolissaan noista sykkeistä. Meinaa nousta. Jos ne koko ajan pomppii tossa 140, 150, niin loppuu mehut ukosta äkkiä. Vaikka mehua onkin mukana ja evästä, mutta ei 12 tuntia tämmöisillä sykkeillä. Ei mennä. Joten yritetään vähän leppostaa kammenpyörittelyä. Jos se siitä rauhoittuisi toi sydän ja antais ukon tehdä hommia. Ai, mutta kyllä tulee ne aurinkolasit tarpeeseen. Joutuu siristelemään niin silmiään koko ajan, että tää käy raskaaksi. No, niitä joutuu vielä joku sen tunnin odottaa. Mähän kävin jo tossa keväämällä pyörähtämässä siellä ja enkä ollut ensimmäistä kertaa Larun optiikassa, mutta kävin tosissaan pyörähtämässä siellä ja näöntarkastuksessa siis. Siellä on kyllä hienot vehkeet ja systeemit. On semmoista uutta olevat lasermittarit, millä sitten katsotaan silmään ja syvälle, että kaikki on ok ja tarkkuudet kuosiin. Ja sen lisäksi sitten se perinteinen näöntarkastus. Se on mun mielestä aina yhtä huvittavaa, kun se alien-naamari heitetään päälle ja aletaan katsoa ja vaihtelee linssiä, että millä näkee mitäkin. Mutta Larun optiikan karri on kyllä mestari hommissaan. Ne on parasta asiakaspalvelua, mitä mä oon optiikkoliikkeestä ikinä saanut. Ja tää ei ollut maksettu mainos. Niin. Siellä otetaan ihminen ihmisenä. Ja sille annetaan aikaa. Joten sen ajan kanssa ja ajan myötä sieltä sitten vihdoin löytyy ne oikeat linssivahvuudet ja alkaa näkee sen pienenkin brändin sieltä paperista. Saa nähdä, mitä tästä tulee tästä videon tekemisestä myöskin sen takia, että vaikka tää on vähän erilainen, että tässä polkeessa pitää höpötellä ja kuvata vaan yhdellä kameralla. No toki nyt toi Insta360 X4 antaa vähän mahdollisuutta, että voidaan vähän pyörittää, ettei teidän koko ajan tarvitse katsoa tätä karvaturpaa. Niin, että mistä juttua riittää.
Mutta eiköhän sitä tässä tien päällä jotain sitten tuu höpistyy, mutta katsotaan. Se vähän tässä mietityttää ja jännityttää tämän videon tekemisessä myös, että mitäs hittoa mä teille höpötän. Retkivideoilla se on jotenkin niin helppoa, kun se tulee luonnostaan siinä tekemisen ohessa se setti, mitä höpöttää, puhuu mitä sylkisuuhun kuljettaa. Mutta kai se tässä on sitten sama homma. Kun ei ole kaverin vieressä polkemassa, niin höpötellään sitten teille kaikkea vähän tärkeää ja kaikkea vähän Jonni joutavaakin. On karuskunnostiet. Nämä on vähän ikäviä paikkoja, kun siinä meni jotain lintuja. Jotkut haneet lensi yli. Niin, kun takaa tulee auto, niin pitää yrittää vähän väistellä tänne oikealle, niin kyllä välillä on karuskunnostiet. Joo. No niin, ei kai siinä. Pyöritelläänhän me kampee tässä. 1,5 tuntia, 30 kilometriä. Jatketaan. Ettepä. Ei meinais malttaa pitää taukoa ollenkaan, kun pyörii. 2 tuntia tehty matkaa ja alkaa vähän lämmin tulemaan, niin semmonen snadi varustehuolto. Pakki pois päältä ja ohuemmat hanskat ja pipo pois päästä. Jätetään vielä noin pitkikset tonne alakertaan. Jätetäänkö? No ei jätetä. Otetaan kaikki samalla. Kello raksuttaa 9 ja täällä on lämmin. Kuuma suorastaan. Noin. Melkein valmis. Varmuuden vuoksi otin kuulokkeetkin mukaan, että jos käy niin kuin tylsäksi matkanteko, niin voi laittaa sitten vähän jotain musiikkia korviin. Tai siis luuytimeen. Tämmöiset luujohdin kuulokkeet, niin ei peitä kuuloa. Kuulee silti hyvin tuo ympäröivä elämän. Eli, no kaikki. Ja sit sitä evästä. Otetaan se Snickers. Kävin hakemassa eilen kourallisen niiltä tuolta kaupasta. Niin mennään sillä tässä kohtaa. Se varmaan riittää. 2 tunnin Snickers. Meinasin, että syö vaan puolet siitä. Mutta se on 2 tunnin Snickers, niin vedetään kokonaan vaan. Hyvin siihen mahtuu tuohon Ortliipin laukkuun. Ja tuo isompi laukku on ne taas niin kuin nakutettu. Ottaa koko tuon ylätangon hyvin haltuun. Sopii siihen ihan nätiksi. On se vaan komea peli.
Valmiina taas tien päälle. Vähän energiaa kehossa ja viileempi mennä. Ai. Meinas alkaa oikeesti vähän keittämään selkä kastumaan tossa noin. Niin kyllä tuli hyvään väliin toi pussipsäkki. Joten jatketaan taas matkaa. Puolen matkan Groove ja vähän energiaa väliin. 55 kilometriä poljettu 2 tuntia 50 minuuttia. Enimmäkseen ollaan saatu tai jouduttu, saatu asfalttia polkeen. Mut tähän kohti saatiin vähän soraakin rohisemaan renkaan alle. Tuossa kurvattiin Lohjan sivusta Lohjan aseman läpi ja sitten semmoisen jonkun omakotitaloalueen läpi siinä lasketeltiin menemään. Ja nyt sitten odotellaan sitä tonni 30 tietä. Semmoisen mä ainakin olin piirtävinäni siihen karttaan. Saa nähdä tuleeko sitä vai erehdyinkö tiestä. Niin, katsotaan minkälaiseen seikkailuun tässä joudutaan. Mut matka on mennyt kyllä hienosti. Ei minkäänlaisia niinku oirehdintoja siitä, että alkaisi niinku väsymään satulassa. Ja nyt meni se ensimmäinen 50 kilsaa. niin nyt on alkanut sykkeet tasoittumaan. Et nyt ne meinaa pysyä tuolla 120-130 lukemissa. Toki ylämäissä sitten nousee ylemmäs, mutta niinhän sen pitääkin. Joten rauhallisin mielin saadaan jatkaa matkaa eteenpäin. Jaha, mihinköhän seikkailuun me nyt oikeesti joudut? Kääntyy tonne talon pihaan toi tie. Mitäs siellä sanot? Onko se yksityistie? Tää on vähän tää vanhan pappilan lähtöpaikka. No, eihän se siltä kuulosta, että se yksityistie olisi. Käydään vilkaisee vanhaa pappilaa sitten, mikä ikinä se onko. Aika upea kulkuja menee. No nyt tultiin idylliselle tienpätkälle.
Ai että kun pitäisi saada se backraft kans vesille. Tämmöisistä kapeista joista tulee kyllä semmoiset fiilikset, että tarviis päästä äkkiä meloskelemaan. Mutta ihmeellisesti noi työt haittaa harrastuksia. Ei repee joka paikkaa. Ihan mainio, että tähän väliin kumminkin repeisi tämmönen päivä aivan omaan käyttöön, niin mikäs sen parempaa kuin viettää se satulassa tällä erää. Eikä haittaa, kun tää ilma on tämmönen lämmin ja aurinko paistaa. Kevät parhaimmillaan. Mietin sitä ääneen jossain kohti tossa, että mistä sitä niinku höpöttelisi. Et tossa vappuna olin vaimon kanssa tuolla Karkkilan Toivikkeen metsässä kävelemässä. Ja kyllä hiekkatie meillä vaan jatkuu. Antaa jatkua. Antaa jatkua. Jotain söhläsin. Käännyin väärään. Käännyin silti väärään. Toi se varmaan on toi tonni 30. Eli uukkari, niin päästään taas pikitielle. Mutta kyllä tää nätisti tuntuu rullaavan täällä hiekallakin. Mutta onhan hiekkatie kumminkin niinku raskaampi ajettava. Kitkaa enemmän ja sitten käy ranteille ja persuuksille ihan eri tavalla, kun täristää tää Nimismiehen pihara väliin. Etten ihan näillä istumilla lähtis, niin 200 kilsaa hiekkatietä. Mut sehänkin on kohta sieltä tulossa. Fingravelin Lahti, 170 kilsaa. Se on varmaan ihan elämys. Joo. Joten niin kuin aikaisemmin tuossa puhun, että pitää näitä kilometrejä saada alle. Ja tunteja satulassa, että jaksaa sitten. Kun pelkästään se, että sä oot 10-12 tuntia tämmöisellä jakkaralla, niin ensinnäkin pitää sulla olla hyvä jakkara. Ja onneksi mulla semmonen on. Niin jaksaa kankku tossa olla, niin vaatii sekin harjoittelua kaumen pyörittämisen lisäksi. Ja kas, eksyin vähän aiheesta. Toivikkeen metsä. Joten jos sitä muutaman sanan höpöttelis, mitä metsä mulle merkitsee. Jotta jos sitä muutaman sanan höpöttelis, mitä metsä ja luonto mulle merkitsee. Yritän tässä nyt olla ottamatta niin poliittisesti kantaa metsänsuojeluun tai yksityisten tai isojen julkisten yhtiöiden metsänhoitoon, koska se on aika vaikea aihe, monipiippunen juttu, joten kerron vaan sen, miltä musta tuntuu ja miten mä haluaisin, että mun unelmamaailmassa, unelmakarkkilassa asiat olisi. Joku muukin lähtenyt tien päälle. Hei. Joo. Varsinkin toi Karkkilan Toivikkeen metsä, kun siinä vieressä asun. Siinä on niinku, multa lähtee polku periaatteessa ihan pihasta, että pääsen Toivikkeen metsän poluille ja talvisin voi pihassa heittää sukset jalkaa ja polkasta. Ja talvella voi heittää sukset pihassa jalkaan ja hiihtää siitä sit sen, oisko siitä nyt 300 metriä Porintien ali ja
niin sä oot jo Toivikkeen laduilla. Oho, olipas muhkeet renkaat. Se vie koko kadun leveyden toi härve. No, Karkkilassa ollaan vuodesta 2004. 20 vuotta elelty ja pala palalta on se lähimetsä siitä lähtenyt muille maille. Ja eilen jotenkin semmonen niinku aika kipeäkin naula lyötiin arkkuun, kun siinä Toivikkeen ulkoilureitin varressa on ollut aina semmonen Karkkilan ikimetsä. Ei pitkä pätkä, olisiko siinä no maks puoli kilsaa, jos sitäkään. Niin semmonen pätkä, missä on ollut hoitamatonta metsää, semmoista ikimetsää. Naava on roikkunut puissa ja puita on kaatunut sinne sikinsokiin. Ja semmonen niinku menninkäissatumetsätyyppinen ratkaisu, johon mä oon varmaan niinku liki jokaisella lenkillä pysähtynyt aistimaan, tuntemaan, katsomaan, hengähtämään. Ja eilen lenkillä sitä ei enää ollut. Ehkä huomaa sen, että kuinka tärkeetä mulle on metsä ja lähiluonto. En tiedä, jos näin, kyllä tässä pitää yrittää niin diplomaattina, ettei sanakäänteitä saakkaan olla, ettei suututa kaikkeen, mutta kysyn, että olisiko kaupungeilla mahdollista niin kuin päättää kautta rajata jotenkin ulkoilualueiden lähellä olevaa metsänhoitoa. Sitä jäin miettimään, että mitkä on niin kuin kaupunkien mahdollisuudet puuttua kaupunkilaisten ulkoilualueilla olevaan metsänhoitoon. Koska oishan se jotenkin niin erinäköistä meininkiä, jos siihen voisi jättää niin kuin esimerkiksi tässä tapauksessa, niin kun mitä mä laskin, 12 eri hakkuaukkoa ilmestynyt tuohon ulkoilureitin varteen tässä 20 vuoden aikana, jos se riittääkään, niin jos sinne olisi pystynyt edes jättää jonkun niin kuin voisiko se olla turvaetäisyyden niin kuin se ulkoilureitti parikymmentä metriä, niin se jo pelastaisi jotain. Vai onko se niin kuin jatkuva metsänhoito jotenkin mahdollista? Miksei sitä niin kuin harrasteta enemmän? Miksei tätä vanhaa metsää, ikimetsää, mikä siinä oli, niin miksei sen omistajalle kerrottu vai onko sille kerrottu Metso-ohjelmasta, että se olisi voinut myydä sen ja saanut siitä samat rahat kun nyt kun se parturoitiin ihan puhtaaksi. Joo. Aika jotenkin hitokseen kurjaa. Karkkilaakin mainostetaan niinku retkeilijä ja ulkoilijan paratiisina. No, Toivikkeen ulkoilureitti nyt ei valitettavasti enää sitä ole millään mittapuulla. Paitsi jos sä haluat tulla katsomaan hakkuaukkoja. Niitä siellä riittää. Ai. No, onneksi siellä on vielä Ruuhilampi, Jylhinen maisemineen ja monta muuta paikkaa. Mutta RIP Toivike. No joo, olen puhunut. Mut kerro toki kommenteissa, että mitä metsä ja luonto sulle merkitsee.
Mulle se on kaikki. Vituttaa. Tämmönen toiminta. Joten. Annetaan taas pään tuulettua tovi. Otetaan vähän valoisampia aiheita jatkossa tietä pitkin eteenpäin. Kohteeseen 54 kilometriä näyttää navigaattori. Ai. Pitäis melkein käydä noita valkovuokkoja ja sinivuokkoja ja leskelehtiä kuvaamassa jossain kohti. Mutta vähän painaa toi aikataulu päälle tonne päin mennessä, niin jos jätetään niiden kuvaamiset sit kotimatkalla. Hei. Ai. Tuli tämmönen kahvio tähän eteen, niin oli ihan pakko pysähtyä. Välikahvi. Ja onkin vahvaa sumppia. Se olisi, mitäköhän tossa oli, 70 kilometriä poljettu. Ja rommirusinapulla ja kahvi tähän väliin. Ai. Matka menee joutuisasti. Pyörä toimii kuin unelma. Jotenkin niin hiljakseen ja nätisteen rullaa eteenpäin. Ettei mitään rotiin. Snadisti takalistos tuntuu. Ja ehkä alaselkä pikkasen muistuttaa olemassaolostaan, mutta helposti menee. Hymyssä suin saa kampeen pyörittää. Mut joo, mä hörppään kahvit ja vedän rommirusinapullat tässä välissä, niin jaksaa tuon viimeisen 30 kilsaa kitkuttaa siitä eteenpäin. Jatketaan tien päälle. Se on.
No niin, alkaa Isokirkko lähestymään niin sanotusti. Tässä on viimeiset 18 kilometriä jäljellä. Ja tuntuu heti kun toi... Jaha, pitääkö täällä huutaa ääntä vasten? Tosta ei saa mennä yli, mutta ehkä tuolta tulee toinen. Joo, eli viimeiset 18 kilometriä jäljellä. Sitä aletaan niin kuin lähestymään. Kovaa vauhtia määränpäätä. Viimeiset 5 kilometriä on ollut vähän, miten sen sanoisi, hankalempia. Jotenkin kun alkaa melu lisääntymään ja autot ja joo, noin. Noniin, täällähän onkin erikoisjärjestelyitä nyt. Katsotaan. Päästiin maastoralliin. Joo. Laitoinpa jännässä kohtaa kameran päälle, kun päästiin heti tämmöiseen niinku säätämismeininkiin. Mistäköhän se kierrättää meidät takaisin tonne tielle. Ja punaiset. No niin, päästäisiköhän sitä nyt niinku höpötyksen pariin? No ei ihan vielä. Nyt ollaan ainakin viivalla navigaattorin mukaan. Noin. Lippulaiva. Siinä jossain Espoon nurkilla mennään. Viimeiset 17,5 kilometriä matkaa jäljellä. Viimeiset 5 kilometriä on ollut vähän jotenkin takkusta tekemistä. Heti jotenkin kun Espoon raja ylitettiin tänne suuntaan, niin tuntui, että vastatuuli alkoi niinku käymään naamaan. Ja sitten kun siihen lisätään toi autot ja niiden tuoma tommonen älämölömeteli, niin vähän sellaista luontaan työntävää meisinkin itselle. Mutta niin mennään nyt keskustaa kohden ja hyvin pyörii kampi edelleen siitä huolimatta. Toi välipulla teki tehtävänsä. Ei varmaan tarvii mitään tässä välissä enää herkutella sen enempiä. Oli sen verran hyvä rommirusinapulla kräämeineen, päivineen, että sillä nyt 1,30 polkee ihan miten vaan. Joo, mutta tätä tää nyt on sitten loppuun asti. Pujotellaan ja risteillään pieniä teitä myöten tonne Lauttasaareen kohden ja katsotaan sit miten homma etenee. Homma etenee silleen ainakin tässä kohti, että kello on 12 nyt. Niin. Kyllä tää ei ihan mennyt silleen niin kuin suunnitelmien mukaan, etten ihan 18 tosissaan sinne ehtinyt. Niin. Ja saman tien me ollaan poissa reitiltä, kun unohdettiin katsoa niin kyllä se on sillä viisiä, että jatketaan höpöttelyjä sitten, kun ollaan niin kuin paikoilla Larun optiikassa. Se on moro.
mä löysin paratiisin. Ehdinköhän polkea jonkun muutamat 100 metriä ton äskeisen nauhoituksen ja vouhotuksen jälkeen, niin pääsin tänne merenrantaan jollekin tämmöiselle ulkoilureitille, hiekkatielle. Ei kuulu autojen äänet, ei häly, ei kaupungin häly tänne. Siis jo älyttömän näköinen mesta niin kuin keskellä vilkasta kaupunkia. Joo. Oi. Onneksi on ollut jotain tolkkua, kun on jälkeen piirtänyt karttaa, että koukataan pois tuolta tieltä, kun täällä joku ulkoilureitti menee. Ai. Ihan helmee. On tää niin päänsisäinen juttu tää pitkien matkojen ajaminen, että riippuu niin hirveästi, että missä sä sitä niinku rengasta pyörität. Tuolla niinku liikennevaloissa ja autojen seassa. Vai sitten täällä kaikessa rauhassa merenrannassa. Heti piristy mieli. Katsotaan nyt sitten, että paljon tätä herkkua riittää. Toi mun mittari 13 kilometriä olisi matkaa. Op. 13 kilometriä vaan. Joten se taitaa sieltä tulla aika iteksiä. Mutta näyttää siltä, että meidän herkkupolkukin loppuu aika nopeasti. Päästään taas tonne autojen sekaan. Mutta saipahan hetken nauttia luonnosta, metsästä, lintujen laulusta. Navigaattori niin piipittää ja huutaa aina varoittaa, että milloin pitää kääntyä. Se on kyllä ihan hyvä. Joskus tullut retkillä ajeltuu niin paljon harhaan kuin naatiskellut vaan, niin tää kyllä muistuttaa, että milloin pitää niinku kääntyä. Ai, se on tänne päin. Kyllä vinkeitä näitten autojen kanssa touhuilla. Se pitää kyllä tarkkana olla. Auto voittaa aina. Turvallisuutta liikenteessä.
valot. Lauttis näkyy jo omalla silmällä, mutta ei varmaan sillä kameralla. Onpas pitkät valot. – 105 kilometriä tehty tänään matkaa. Onhan tässä aikaakin tuhlaantunut. Aikaakin törvääntynyt ihan huolella. Mutta onks mä joskus sanonut, mihinkäs tässä on kiire? Yhdeltähän mun piti ollakin täällä. Ja yhdeltä mä täällä oon. Et sillä tavalla aika nappisuoritus. Hyvin laskin vähän varoja tuohon matkantekoon. Hyvin laskin varoja matkantekoon, että onhan siinä tullut pysähdeltyä jonkin verran kuvia otettua ja sit kävin siellä kahvilla ja kyllä se aina jonkun minuutin ottaa, kun pysähtyy ja laittaa mikin päälle ja kameran laulamaan. Varmaan semmonen tunteroinen mennyt semmoseen ylimääräiseen säätämiseen. Mutta voi olla, että just sen takia tuo persaus on kestänyt niin hyvin satulassa istumista. On päästy siitä välillä pois. Näin. Erillä oltais. En ihan kehtaa ajaa sisään. Niin talutetaan sitten. Morjesta. Terve. Hei. Sulla on ihan hirveä ohkaiset reippaat. No piti nyt ottaa vähän ohkaisemmat, että pääsee vähän sukkelammin kulkemaan. Hyvää päivää. Hyvää päivää. No niin, tervehdys Kaari. Mennään tällä. No niin, moi moi. tervehdys. Terve taas. Hei, sulla oli mulle jotain täällä. Joo, mulla löytyy sulle taas uudet lasit. Ai. Lähdetään kokeilemaan. Lähdetään kattoo mitä siellä on. Katsotaan. Oi. Tosta istutaan alas, testataan ja niissä olikin nyt sitten ne monitehot. Näin. Kuule Nyt voit arvalla, kun tommonen ilma kun nyt on tuolla, kuinka paljon mä oon siristellyt nyt. Koska ikänäkö ei tuu yksin, että mä en oikein voi niin kuin tavallisilla aurinkolaseilla enää ajaa, kun en mä näe niin kuin navigaattorista kunnolla numeroita tai kelloa tai niin kuin puhelimesta selata ollenkaan. Niin voi olla niin kuin toi kirkas valo ja auringonpaiste häikäisee kyllä niin kovin sitten tämmöiseen kirkkaaseen linssiin, että tää tulee näille ilmoille kuin tilauksesta nyt. Se on loistava. Ja nyt näkee mittarit ja kartat ja kaikki hyvin. Ei pitäisi olla vaikeuksia. Joo. Ja sitten siellä oli vielä nyt se hieno tummuva linssi, eli se on nyt sitten kelille kuin kelille. No niin. Niin se pitäisi toimia hyvin. Katsotaan, mitä me saatiin aikaiseksi. Tuolta. Tekee tosta niin kuin tiellä menosta ja poluilla kulkeessa paljon turvallisempaa sit, kun saa hyvät monitehot nyt silmille tuon. Ehdottomasti. Kyllä se näkeminen on aika tärkeä asia. Täältä. Kokeillaan. No niin. Tästä kokeilemaan. Aika tyylikäs. Onpas niin kun näillä on nyt ajanut niin kauan. Näistähän piti näistä laseista, kloripaista tulla vaan semmoista lasit, että mä käytän näitä vaan niin kuin toimistossa ja arkena. Mutta äkkiä näistä tuli myös mulle ajolasit, että nämä on ollut mulla aina käytössä periaatteessa. Joo. Ja näissä on vaan niin kuin, toki tässäkin on iso linssi, mutta niin älytön ero nytten tähän. Johon. Kun ei ole, noit sankoja ei ole, ei mitään kehyksiä ollenkaan. Joo. Ei tule yhtään katveita sinne reunoille. Ei. Mitäs sillä näkee? Kirkas linssi ja tumma linssi ja voi sanoa, että liki sama. Hyvä, niin se pitäisikin olla. Joo. Kokeiles tosta vähän vaikka lukee. Mä annan sulle tosta vaikka tuon sun kortin, missä on nuo tiedot, niin näkeekö siellä lukee lähellä? No niin, näillähän näkee aivan kaiken.
Wow. Ja nyt menee mittarit hyvin, pystyy katsoa ajassa, ei tarvitse tihrustella. Ei. Ja sitten tietenkin pitäisi nähdä pitkällekin, että kun katselee vähän etäämälle, niin... Joo. Ja miltäs nämä näyttää mun päässä sitten? Aika tyylikkäälle. Nyt se täytyy katsoa tuosta peilistä vielä, mille näyttää, mitä tuli tilattua. Nehän näyttää oikeinkin sporttisilta. Sitä ne on. Sitä ne on. Ja sitä lähdettiin niinku hakemaan, joo, että tämmönen Glorifyn rikkoutumaton lasi. Ja tää on nyt tehty niinku tohon Glorifyn tähän lasiin sillä tavalla, että toi on niinku leikattu irti toi kehys tuolta. Joo, siinä on. Mä itse asiassa voin näyttää. Mulla on tossa yksi mallikappale, yes, mikä on siis, siinä on ajatusmalli, niin että kun on tämmönen yksi linssi, joo, maski ikään kuin, niin siihen tehdään reikä ja sitten tää linssi istutetaan siihen. Ne on tehty sillä lailla. No niin. Mahdolliset, että pystytään tämmöisenkin tekemään ja ne on kyllä tosi hyvät niin kuin ajolaseina. Ja sehän tässä on huikea, että tämä on just se, että tämä reagoi siihen auringonvaloon, että tämä niin kuin tummuu auringonpaisteessa ja sitten varjosella niin kirkastuu. Kirkastuu, joo. Niin, joo. Se on niin kuin joka kelin lasi. Se lähtee aamulla vähän aikaisemmin, joo, kun aurinko lähtee nousee kunnolla, niin joo, se on vähän vaaleampi ja sitten kun aurinko nousee, se tummenee. Joo. Eipä paljon tarvii muuta. Joo. Yhdellä pärjää. Joo. No niin. Vielä parannettiin vähän sen. Ja näytäs toinen puoli. Vielä vähän. Vielä vähän. Toi on niinku silleen niinku lämpömuotoiltava sanna. No, tää on itse asiassa, tää Glorifyn materiaali on semmonen, että tätä ei tarvii lämmittää. Aha. Mutta tätä täytyy hirveän varovasti pikkuhiljaa. Että jos tekee äkkinäisen väännön siihen mutkaan, niin sitä, joo, se ei kestä. Joo, joo. Tänne on rakennettu tänne kehyksen materiaalin sisään. Täällä menee metallinen ruoto, me puhutaan ruodosta, niin kuin vahvike. Joo, joo. Ja se kestää sitä säätöä. Taas. Koko aika menee lisää. Nyt se tuntuu kyllä. Joo, joo. No niin, nyt se menee. Nyt se menee niin kuin paremmin. Näytys toinen puoli vielä. Joo. Nyt näyttää hyvältä. Joo. Tuntuu hyvältä. Joo, kyllä. Okei, silloin se on siinä. Joo. Silloin se on siinä. Jes, aivan loistavaa. Mutta tämä on siis Glorifyn tapa tehdä monitehot urheilulaseihin. Niin minkälaisia muita niin kuin, tapoja on saada niin kuin, hyvät urheilulasit, mitkä on monitehot? No niitä voimakkuuksia me pystytään tekemään vähän eri systeemeillä. Mä itse asiassa keräsin tuohon valmiiksi vähän se. Eli tavallaan nyt tässä oli tää sun tapa. Glorify tekee myös sillä lailla, että kun siinä ei ole tämmöistä yhtä linssiä, tämmöistä maskia, niin silloin pystytään tekemään niin kuin per linssi aina se. Tässä on esimerkiksi yksi vaihtoehto. Joo. Eli tähän on tehty linsseihin voimakkuudet. Ja täällä näkyy, tässä on nyt rakennettu niin, että täällä on miinuslinssi ja pluslinssi tai mallikappale. Niin pystytään tekemään kaarevaa kehykseen, pystytään tekemään yksi teho, pystytään tekemään moniteho. Tämä on se yksi, tämä on vähän kuin tehtäisiin silmälaseja. Kyllä. Sitten toinen vaihtoehto on toi, mikä me tehtiin nyt sulle, eli siinä oli tämä idea, että siitä jyrsittiin se reikä siihen linssiin ja sitten se linssitetään, laitetaan tuohon linssi kiinni. Ja tässä pystyy ihan samoin yksi teho ja moniteho linssi. Sitten on, joskus tehdään tuommoisella adapterimeiningillä, eli mulla oli tossa tämmönen vaihtoehto, että tehdään tänne taakse. Tavallaan niin tällainen adapteri, mihin voidaan laittaa linssit. Niin. Ja siellä on niin kuin silmälasit aurinkolasiin sisällä. Sisällä, joo. Ne on kiinteät siinä. Toki ne saa irti, ne saa putsattua. Näitä käytetään joskus, kun tehdään hirveän voimakkaita. Me ei saada tämmöistä tähän se sun malliin näin kaarevaa voimakkaat tehdä. Ja sitten yksi vaihtoehto, että jos haluaa tämmöisen, missä on tämmöinen vaihdettava linssi, eli pystytään vaihtaa, niin siellä tavallaan pysyy alla se voimakkuus ja sitten pystyy vaihtaa kelin mukaan erilaisia linssejä. Se on yksi vaihtoehto, millä pystyy tehdä. Sitten näitä on vielä, tuossa oli yksi semmoinen, missä on tämmöinen niin sanottu adapteri, eli periaatteessa ikään kuin normilinssi on tossa ja tähän on tehty tämä adapterisysteemi. Eli tehdään tämmöisen. Tähänkin pystyy tällä adapterilla tekemään vähän vaativammat voimakkuudet, jos tarvii. Ja tämmöisen pystyy sitten laittaa, menee tällä lailla kiinni siihen. Joo. Ja tässä on vähän niin kuin eri systeemejä
pystytään. Voisiko sanoa, että niinku kyllä joku systeemi löytyy mille voimakkuudelle ja mille linssille vaan. Ja hirveän niinku erityylisiä laseja sitten, että vähän, että minkä tyylistä on etsimässä ja hakemassa, niin sen mukaan sitten voi sitä vahvuuttakin lähteä etsiin sinne. Kyllä vaan. Noniin. Ja mitä varmaan viimeiskin puhuttiin, niin aina mun mielestä etusijalla on se istuvuus, että se täytyy istua se lasi hyvin ja sitten sen jälkeen lähdetään miettimään, että millä systeemillä lähdetään tekemään voimakkuuksia. Ja tässä Glorifyssahan on myös se, että pystyy aika pitkälti valitsemaan itse, niin kun, että minkä värisellä linssillä sen lasin haluaa. Pystyy. Että siinä on niin kuin aika laaja spektri, sit, mistä lähtee. Itse mä halusin tämmöisen, mikä niin kuin toimii joka kelillä, niin sitten se on niin kuin monipuolinen linssi. Tämä on vähän, saa ajaa sen saman asian kuin noita vaihdettavia linssejä, mutta se tekee sen automaattisesti. Se on aika helppo. Toimii, mutta erilaisia systeemejä löytyy kyllä, että voimakkuuksilla saa kyllä tehtyä käytännössä kenelle vaan. Joten ei muuta kuin Larun optiikkaan katsoo, että minkälaiset lasit just sun nenälle sopii. Tervetuloa. Ai, elämä näyttää niin kirkkaalta jälleen. No nyt kelpaa lähteä taas ajamaan. Nyt kelpaa lähteä. Tonne auringonpaisteeseen kotia kohti. Ei mulla enää kuin 100 kilometriä jäljellä. No niin, reipasta. Miljoonat kiitokset, Karri, taas. Kiitoksia. Toivottavasti toimii. Joo. Ja jos tarvii jotain kehyksen säätöasioita, niin tuu käy. Joo. Suuri kiitos jälleen. Kiitoksia. Tässä kohti, että toivottavasti ei nähdä ihan heti. Että toivottavasti tämä näköily pysyy tämmöisenä tovin, että ei ihan heti tarvitse uusia. Hyvää kevään jatkoa. Hyvää kevään jatkoa, jos ei nähdä, niin kesän. Yes, kesän. Koska se on äkki. Se on. Se 4 viikkoa mennään, niin on jo kesä. Mä näin pääsyisen tämän. Eli se on nyt hyvä kesän jatkoa. Eikö ollut vielä varma? Oinko? Jaha, näinköhän sitä jaksaisi. Oho. No, nyt on kyllä kupu ravittu paremmin kuin hyvin. Ja matka kohti kotia alkaa. Ai. Nonni. Olipas mukava käydä Karria morjestamassa tossa. Pikaseen höpöttelemässä ja uudet lasit nenällä lähtee pois. Onks makeet plehat? Kyllä kirkastuu elämä näitten kanssa. Missäkään täällä pitäisi ajaa pyörää? Minä tien ylite tosta. Tämmöisessä isossa kaupungissa osaa ajaa pyörää. Tiedä missä sitä pitäisi olla. No en tiedä. Katsotaan tulisiko tässä höpöttelystä jotain täällä sykkeessä. Kaikki vinkuu, navigaattori huutaa ja autot pörrää. Oi. Ja matka kohti kotia on käynnistynyt. Melkein pitäisi ottaa toi takatutka pois päältä, täällä vinkuu koko ajan kun joku taakse tulee. Täällä ei varsinaisesti mikään älyttömän lämmin ole. Toi meri viilentää ilmaa aika tehokkaasti, mutta eipä tässä jaksa alkaa takkia kaivamaan niskaan. Tosi nopeasti. Mut joo, totta. Näppärä. Joo, mä törkkään tän kameran nyt vähäksi aikaa säppeen. Tästä höpöttämisestä ei kyllä nyt tuu mitään. Sen verran on taas kylän remontissa täällä. Hietsun läpi mennään nyt ainakin tässä ja sitten mä kartasta katsoin, että jos on jotain siltoja, niin kurvataan sit niiden kautta takaisin tonne kotia päin. Nuuksion kautta. Eli Nuuksio on nyt sit ensimmäinen
etappi. Tuonne koukataan vielä. Nyt on kyllä ollut onnistunut poistumissuunnitelma. Ollaan tultu tosi nättejä vaihtelevia maisemia. Suurimmassa osaksi ollut tämmöstä niinku hiekkatietä erilaisten puistojen läpi. Kyllä täällä muuten riittää näitä ylämäkiä. Miten mä olinkin unohtanut ihan tämmösen. Riittääkö tässä välitykset tässä voimansiirrossa? Ai saakeli. Väli Snickersin paikka.